Hyvä fiilis. Nyt on hyvä fiilis. Hihittely osasto siellä vielä. Minunkin täällä oikein tosi rauhallista. Kansainvälinen tietysti. Kansainvälinen. Kansainvälinen. Innovatiivinen ja edelläkävijä. Joustava. Ja motivoiva. Tämä kesä on ollut aika semmoinen käänteentekevä vaihe mun elämässä, että sain ihan uuden suunnan opiskeluille ja sitten sille, että mitä haluaa tehdä isona. Mä oon jo iso. Se kuukausi, kun isot pojat oli lomalla, niin pääs hiiret hyppimään pöydille ja olemaan päävastuussa kaikesta, niin se oli hauskaa. Kuinka paljon tänä kesänä sai vastuuta ja erilaisia työtehtäviä. Se oli kyllä yllättävää, mutta toisaalta myöskin tosi motivoivaa työnteon kannalta. Kuinka paljon vastuuta uskallettiin antaa tämmöisellekin ajalle? No, se oli ihan mukava. Tämä haastattelu, tämä on kaikista pelottavia hetki koko kesän. No niin, ja nyt sitten tunti seis. Hyöty on kyllä ollut tästä kesästä monella tavalla, että on päässyt näkemään hommia täältä tehtaan puolelta, hommia tuolta suunnittelun puolelta ja olen monenlaisten ihmisten kanssa tekemisessä, niin ihan varmasti siitä on apua jatkossa. Kyllä tulevaisuutta ajatellen Pemalle tarjoaa niin kuin arvokasta työkokemusta ja monipuolisia työtehtäviä, että pääsee haastamaan itseensä. Mulla on ollut tosi kivaa töissä, mulla on ollut tosi hauskaa olla töissä. Mä en ole ajatellut, että voi olla oikeasti näin kivaa töissä, että voi olla näin hyvässä työyhteisössä töissä. Mielenpainoinen asia. No, pakko sanoa kyllä Peman kesäjuhlat, että ne oli aika. Mun mielestä oli parempi kuin ruis. Ehdottomasti ne. Yksi asia on vaikea mainita erityisesti, mutta itse tykkään liikkua kauheasti nämä kaikki työtten ulkopuolella olevat aktiviteetit. Oli juoksuklubia ja beach-lentopalloa ja tennistä ja kaikkea, niin se oli kyllä ihan mahtavaa. No jos miettii Pemalle kesätöihin hakemista, niin sanoisin, että ei kannata miettiä, vaan toimia. No, suosittelisin ehdottomasti hakemaan. Mä en tiedä, voiko tämän parempaa kesätyöpaikkaa löytää ainakaan tällä alalla. Mä sanon, että älä mieti enää, vaan hae. Kiitos, Herra Jumala. Nyt olisi parempi jatkaa sitä mun sopimusta.